Mikäs eläin tämä on? Lapinpöllö. Ja mistä tämä löytyy? Savonmäen tuossa harjulta. Millä tavalla se löytyy? Juhani Burke oli aamulla koiransa kävelyttämässä, ulkoiluttamassa, niin se oli se koira tavoittanut. Ja mikäs tätä vaivaa? Nälkiintynyt, ei muuta. Mistä sen huomaa? Tästä rintapansari on täällä niin ihan korkealla. Täällä ei ole lihaa juuri ollenkaan. Onko siitä mitään käsitystä, minkä takia se on nälkiintynyt? Ei ole muuta kuin arvioitu, että se ei ole saanut jostain syystä vaan tarpeeksi syötävää. Ja sitä mitä heikompaan kuntoon menee, niin sen heikommat mahdollisuudet saada sitä syötävää. Onko mitään tietoa, minkä ikäinen eläin tämä on? Timo Immosen mukaan tämä saattaa olla viimevuotisia, mutta se on selvityksen alla vielä. Pakko syöttää. No niin, sinne se meni. Niin, se ei nyt oikein niinku... No, elä hermostu, elä hermostu.